Ja vauhdilla saatiin tuo kenttä ykkösen ottelun käyntiin. ETS Punainen siirtyi heti kättelyssä Hoikota vastaan 1-0 johtoon. Ja näin saatiin vuoden 2016 ensimmäinen loppuottelu maaliin. Eli tyttöjen G14 ja 15 ikäluokka ja mitalistit vielä kertaalleen. Kultaa PK-Kes Juusuma TC14, hopea Honka Akatemia T02 ja bronssille AC Kirkkonummi sekä italialaisjoukkue Mozzaniga.